Uskalla vaan fanni, uskalla vaan, uskalla kuljettaa vaan, uskalla kuljettaa. Liikkeelle vaan fanni, itte vaan. Mukavia, lähelle vaan pallo, heti lähelle. Jatka vaan, jatka vaan. Jes, fanni, hienosti liikuttuu, pyydä vaan, pyydä vaan. Jes, siihen vaan se suu, lähellä vaan, pysy. Pysy vaan Sessu, pysy vaan. Ei tuu. Vie kiinni vaan. Hyvä Ella. Uskalla Ella vaan kuljettaa. Enni, katse peli. Me vastaan vähän vaan. Enni, tuu kauemmaksi maalista. Sessu! Sessu! Ylöspäin tytöt, ylöspäin! Eiks niin? Ylöspäin halutaan mennä! Jes, just näin! Nyt pallo! Sessu, muut mukaan! No!
Sitkö tiedät mitä tehdään kun syöttää? Heti kiinni. Ei hakee palloa. Nosta netto ylemmäs. Netto. Lähemmäs. Netto viivalle. Netto viivalle. Mennään heti kiinni. Pipa on. Mä en mä uskalla kulittaa. Vihreä voi jatkaa. Yksi vihreä siihen ja muu pää kauemmas. Tehkää tilan uutille nyt se kudettaa. Nopea lähelle. Yes, loistava netta. Sit mennään vaan. Haasta vielä. Yes, loistava työnetta. Hyvä se sus. Pelattu ihan loppuun. Joo, se ei olisi tullut. Veti maalia kohti. Ei pitäisi nyt katsoa mihin pallo menee. Mä juoksin loppuun lähti. Pallo potkasi sieltä ja sai lyötyä sinne. Ja aina kun potkastaan pallo maalia kohti, niin sinne maalia kohti itse mukaan. Uskalla vaan panni. Missä tila? Jaa. Uskalla Emma kuljettaa. Itte vaan Emma. Yes. Hyvä Emma oli. Lähelle. Hyvä katko. Kuten tultua alaspäin tytöt. Minne kulma potkuu? Thank you.
Mukavaa, mukavaa. Kaikki lähtee mukaan, mukaan, mukaan. Hyvä Netta, jatka ja vielä, jatka vielä. Jees, hyvä kuljetus. Mennään, uskalla Emma vaan, uskalla Emma vaan, uskalla vielä. Panni vielä vaan, hyvä työ Panni. Minne päin mennään? Okei, muu kans. Pallo on pallo meillä. Maalille. Alina vielä vaan lähellä. Maali kytöt. Maali loppuu. Maalia kohti panni vaan.
Hyvä työ, Sessu.